Taritusismo. Niin. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa myydä vittua. Saatikka sitten kiinnittää tekopetnistä seinään. No, noihan on ihan perusjuttuja. Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei tyttö! Tää kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta haluut sä osata panna kuin ammattilainen? Kyllä. No siinä näet. Kaikille ihmisille seksi ei ole yksinkertaisia. Kai se on uskottava. Tää ohjelma, tää on suorastaan välttämättömyys. Sulle. Siis vittua viidepaketissa. Niin, olisihan se tietysti. Helvetin huono video. Voisihan se tietysti vähentää talotaikureittenkin ylityötaakkaa. No aivan. Ja sen takia mä halunkin, että sä puhut tälle Elinalle vielä tänään. Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi. Tällaiset loistavat ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan panna Elinaan mahdollisimman